Katsotaanpa vähän, miltä Mainetan sisätiloissa näyttää. Mainetan sisätilathan ovat jakaantuneet kahteen osaan, eli tämä on tämä päätila tässä, jossa on pentteri ja punkat ja salonki tuossa edessä, ja sitten tuolla on vielä erikseen tuo keulapiikki. Ja mitäs tässä päätilassa nyt sitten on? Ihan ensinnäkin tässä on tämä keittiö. Keittiössä on tällainen kaksiliekkinen spreekeitin. Spreekeitin on sikäli hyvä, että siinä ei ole sellaista kaasukeittimessä olevaa tulipalovaaraa. Sitten täältä löytyy tiskiallas, johon saa sitten täällä jalkapumpulla pumpattua vettä. Tässähän on tämmönen 80 litraa vesisäiliö. Näin, ja sitten tähän keittiöön liittyen niin on aika paljon kaikkia kaappeja, missä voi säilyttää tavaroita. Muun muassa vetolaatikoissa on sitten aterimille ja muille paikkoja. Täältä löytyy roskista, ja sitten täällä toisella puolella venettä on sitten karttapöytä, jonka alla on jääkaappi. Jääkaappina Mainetassa on näin tämmönen 40-50 litrainen kompressorilla toimiva vähävirtainen erittäin hyvä jääkaappi. Mitäs muuta täällä sitten peräosassa on? Tässä portaiden takana on tuollainen luukku, mistä pääsee konetilaan, ja sitten tässä on nämä 2 pistopunkkaa. Normaalisti näin reissuilla nämä pistopunkat menee aika lailla täyteen tavaraa, ja tällä perhereissullakin tavarat saa hyvin sinne säilytettyä. Sieltä löytyy stereot, ja sitten täällä on hyvin tilaa myös erilaisille navigointi-instrumenteille. Tästä löytyy tästä oven toiselta puolelta sitten tämä Mainetan laturi, 15 ampeerinen CTEKin älylaturi. Oikein hyvin hoitaa hommansa. Sitten mitäs tässä sitten tässä salongin puolella on sohvat molemmin puolin, joita käytetään myös nukkumiseen. Ja sieltä löytyy stereot tai stereoiden kaiuttimet löytyvät sieltä, ja tässä pöydässä on myös säilytystilaa, ja näissä kaapeissa yleensä käytetään aika lailla ruokia, sitten pidetään niissä. Ja sitten täältä keulapiikistä löytyy vessa. Vessana on tämä maailman suosituin vene WC Japskon. Japskon erittäin hyvä, muutama vuosi sitten vaihdettu vessa. Ja noin 40 litran rosterisäiliö on siinä. Eli safety-tankki Mainetassa on. Tää keulapiikkiä voisi periaatteessa käyttää myös nukkumiseen tai se käytännössä nukkumiseen, mutta meillä ei ole käytetty nukkumiseen, vaan tää on ihan tämmöisen niin varastotilana, missä sitten on hyvä säilyttää esimerkiksi purjeita ja pelastusliivejä. Sitten keulapiikissä on luukku, mistä pääsee sitten ulos takaisin.